Noniin. Noniin. Sinne meni. Onks tää nyt vielä parempi piirre? Ei, tää on sukellusvene. Sukellusvene? Ei tässä mitään. Ei tässä mitään. Voidaanko ottaa yks CS:stä nää? Näytäpä kutille. Riitin. Ei vittu se tappaa. Sieltä se tulee. Tää on se hennys. Oikealta tulee. Näytä pevukka. Okei, mä pääsin. Mua kun äijillä on tommosia vehkeitä. Itse löytyi vittu joku dildon maasta. Hello! Kampuel Poncho. Ei mikä vittu. Poncho. Mikä ne vielä yleensä? Vittu myrkynä Pevo tuli. Ei tiedä pätki kuulla vai mitä vittu tosi. Vittu myrkynä. Oi bebe bebe. Kuka? Mitä? Mm-hmm. Missä? Ampu sinne huoneeseen vaan kerran. On paskaa siinä on. Niin oho. Vaikka oli kolmosen kypärä niin ei. No kelatkaa, mulla oli 21 vuotta. Arvatkaa paljon se paino parhaimmillaan. Hyvinä vuosina. Mitä paljon se paino niinkö? Niin, parhaimpina vuosina. No, 8 kiloa. Kyllä se 12,5 oli. Mitä? Joo, sit se joutui dietille. Lääkärimäärässä, kissalääkärimäärässä tai eläinlääkärimäärässä dietin. Sit se porsa söi sipsejä ja kaikkea aina. Kun osti sipsipussin, se söi puolipussin ihan helposta. Sanoin vaan. Juusto, nakset oli herttä. Tää ei mutta mistä sä sinne nippon? Kinkku ja kaikkea, sä kinkku ja kaikkea lihaa. Tälle kuinka paljon! Miks sä syötät sille sipsejä? Niinku, miks? Voi ne tykkää! No ottakaa se ei oo sen ruokaa, vittu syötä kissan ruokaa sinne. Ei se syönyt ihan loppuun. Minne me mennään? Se söi meidän. Ai tonne. Mutsin lasagnekin oli ihan jees. Mulla ei oo ehkä ikää, mut mulla on sentään enemmän taitoa kuin Michaelilla. Jep. Se kissa puri johon. Netti puri. Jep. Simon autti vittu ja auto huutaa siellä. Ei saada. Totta, siellä on Jari sillan päässä. Sillä voi olla pikkusen valkoista, minä on. Tää on niin. Heittes fault. Mitä? Mitä? What? Mun parhaita kukaan ei voi väittää vastaan. Ai mikä? Lapihaskit. Kyllä. Pimpan lätinä, pimpan lätinä, pimpan lätinä. Mihin mä menen? Ai se auto. Auto. Älä, varo! Mä kotiin päätä sen yli saa. No mä huomasin. Tää helvetti teet. En mä tällä sanoin varo, mut silti se juo sen hyppä. Mitä mä sanoin siitä Michaelin ajotaidot? Hei, mulla meni netti äsken. Mä oon kun vatanen, kun annat satasen. Mennään, mä heitän first aid sun. Joo. Ui, varo! Nyt sä oikeesti vittu. Yks. Kaks. Kolme. Mitä? Ei voi tuu tänne katolle mulla asia. Tapetaanko Michaeli? Joo. Hei, ollaan ihan tässä vieressä. Hei, mutta me kuiskattiin, että voit kuulla. Aa, kun vatanin, kun mä tänne paan. Mitä? Matto poliis, get straight, got the underground. Ei oo ketä. Et pääse piakkuun. Ostin sulle omat... Haloo? Miettikään, kun tää on vaan Michaelin toinen persona, eikä silleen se oo mitään kissa. Kunnon psykoosa. Jep. Mä oon kautu peli. Noniin. Jos sä et sä oot to... Siin luki vaan, että bad module lakkasi toimimasta. Mitä vitun bad module? Sit yks vetää tarkkaan. Se
Tai juokset järven pohjassa. Vesiskootteri. Mä oon jäänyt paitsi paljasta. No niin, on kyllä varmaan mäkin tuppas näin. Tai no joo, me ei auttaisi. Täällä on Michael, mä ajan päältä. Vittu, mä oon takas tuun. Satana tuun irlöhkeen. En mä sua kissa. Mä oon kohta puol HP. Ai mulla? Joo, puol HP. No hiilaa mut. Sä oot vedessä. Hiilaa. Miten me pystytään hiilaa? Sä vaan kun... niinku oikeesti legit uit ja sukeltelet. Mitä hittoa? Moro. Terve. Ota kyyti. Men, joo. Se on solo pelaaja. Single player. Me ollaan co-op. Noniin. Noniin. Sinne meni. Onks tää nyt vielä parempi piiva? Ei, tää on sukellusvene. Sukellusvene. Ei tässä oo mitään. Ei tässä mitään. Mä menen lähellä. Koska loppuu happi kohta. Mä tos... Sit sä menetät. Tuu ylös, mutta sä menet HP. Mä en usko, että toi first aid on pörrytty. Mitä chatti on? Pääseekö tosta nää ylös takaisin? Se on menoo sitten. Kaipas on sama. Mikä? Kyllä, tää pääsee. Mä ajattelin, että oli niin paljon jyrkin. Kaipas on tos sulla hauttaa. Enkä mä osu siihen. Nokkasin. Kuoli suojelma, mä... Ottakaa masa joku. Mä pelastan koko ajan. Pelastan nopein. Joku ajan mitään, millä hiilaa. Mitä niitä haluaa? Joo, ei meillä sit niin kauhea kiire oo, et... ei tarvi olla kaasu poissa koko ajan. Vähän pelottaa. Jep, vähän rupee pelottaa. Mä voin kävellä tästäkin ihan... Joo. Vissi ei pelottu. Vähän ei. Uskallanko me tulla kyytiin? Kyllä siihen usko. Niin me kuollaan. Joo. Kyllä mäkin uskon. Se on tämmönen viikonloppu. Ohi vittu. Joo, pitää käydä hakkeen kalia. Eikö? Joo, tulkaas auttaa. Tulkaas auttaa ihan oikein. Ai saatan. No, mistä päin me ollaan? Mistä mua muka? Mitä? Ei mene takkaa. Joo, jostain varmaan sieltä. Joo. No mitä aju, missä ne on? Onko ne tossa vitu lähellä ihan? Märssi ei vuoro lähellä niinku. Syytä sitä kaverilta. Satana yksin. Tässä siellä ennessä päin. Tällästä. Tänne tuohon... näkyy ennessä. Okay, tuolla näkyy. 30. 35. Ah, tuolla. Ainakin kaksulle. Mennään sen paikoilla vittu. Mua ammuttiin hyvin sieltä suolta palokaa. Tää on aika hyvin. Osoittu molempiin. Ei kyrpä! Niin to, tosta ton takana. Ai saatana vittu, älä jaksa. Joit. Ai vittu. Mä en usko tulla auttaa, sillä ei ollu kypäällä, vaan se saattaa puskea. Nyt. Ei vittu. Pakko väistää, ei vittu. Ei se oli. Montako näitä on? Siis miettikää, kun tulis tommonen niinku vahinko missille alertti niinku Havailla. Mitä te tekisitte, kun teille sanotte, että teillä on 10 minuuttia eliaikaa niin silleen? Että nyt tulee ohjus. Mitä te oikein tekisitte? En mä tiedä. Soittaisitteko te jollekin vai menisittekö te johonkin vessaan pinnalla vai niinku? No, mä luultavasti, että jos oot niinku jossakin saalella, joka koko saalella on jäähtämässä, niin... mä vaan menin kahtomasta ja on vaan hieno näköinen ohjus. Kyllä et varmaan jo niin jo, että saa äkkiä julkaistua johonkin live-streamissä, että tämmönen tulee tänne.